Moikka! Tänään mä kuvaan vihdoin tämän kysymysvastausvideon. Mun on tosi pitkään pitänyt tätä kuvata, mutta en oo nyt pitkään aikaan ehtinyt ja saanut aikaiseksi. Mulla oli just pitkä viikonloppu, eli lauantaina kevätmyyjäiset ja sunnuntaina yksi toinen myyntitapahtuma ja molempina päivinä kepparikisat, niin tässä on ollut vähän paljon kaikenlaista. Mutta tosiaan, nyt vihdoin saan kuvattua tämän videon. Katsotaan kuinka moneen kysymykseen mä nyt ehdin vastata. Mä yritän olla tekemättä tästä ihan liian pitkää videota. Ja mä oon myös yhdistellyt teidän kysymyksiä. Let's start. Eli ensimmäinen kysymys. Millainen oli sun eka itse tekemä heppa? No kun mä olin 10, mä aloitin harrastuksen ja mä sain noin 3 ekaa kepparia äitiltä, joka teki ne. Niin sen 4. mä sitten tein itse, mutta siitä ei ikinä tullut mun sellaista heppaa, mitä mä olisin käyttänyt sitten oikeastaan, että se ei oikein onnistunut. Sen nimi oli Fifi ja se oli semmonen 2-palanen ja tehty semmosesta ruskeasta sisustuskankaasta, semmoista ohuesta. Sitten keppinä sillä oli vanha jääkiekkomaila ja joo, mä en edes tiedä oliko sille korvia. Et mulla ei ole valitettavasti siitä kuvaa, tai hyvä, että mulla ei ole siitä kuvaa, mutta mä sitten heitin sen roskiin silloin joskus vähän jälkeenpäin, kun olin sen tehnyt. Kyllä mä sitä silleen käytin vähän aikaa ja pidin mun tallissa, mutta siitä ei jostain syystä tullut sitten sellaista ykkösheppaa. Mutta mitä mä oon ennenkin videolla joskus näyttänyt, niin on Danny. Se oli mun niinku ihan ensimmäinen keppari, mutta sen äiti sitten taas teki mulle. Ja mulla ei ole sitä enää. Sitten seuraava kysymys. Mikä on sun unelmakeppari? Tällä hetkellä mulla on varmaan semmonen niinku Blossomin tapainen, mutta vielä vähän isompi. Mutta tosiaan sellainen ei mikään erityinen urheiluhevonen, vaan semmonen oikein niinku iso, raskasrakenteinen työhevonen. Mutta jotenkin Blossomin tapainen. Niin se on yksi semmonen, minkä haluaisin sitten joskus seuraavaksi. Ja mä oon miettinytkin, että mä tekisin sellaisen jollain ihan uudella tekniikalla, esimerkiksi vaahtomuovista tai vastaavaa. Sitten, montako kepparia oot tehnyt yhteensä? Mä oon tehnyt nyt yli 600 keppihevosta tämän 15 vuoden aikana, mutta tässä on ihan tarkka luku, koska mä en sitä nyt tätä videota kuvatessa muista. Sitten lempparisettis, minkä oot tehnyt. Minni on tosi vanha. Se ei ole ihan tallin vanhempia, mutta melkein. Ja se on ollut hirveän suosittu tuntiponi aina. Mä oon sillä myös itse joskus ratsastellut vähän ja se on vaan ihan lemppari. Montako kepparia sulla on yhteensä? Tähänkään mä en nyt osaa sanoa, koska ne koko ajan vaihtelee. Nyt on tulossa ne uudet 10 settistä meidän talliin, mutta tässä olisi laskettu luku. Eli montako kepparia mulla on täällä nytten tallissa ja sisällä ja tällä hetkellä eniten sun käyttämä keppari ja vähiten sun käyttämä keppari. No mä nyt oletan, että puhutaan niistä mun omista yksityisistä. Niin niistä mun eniten käyttämä on joko Queen tai Silver, mä en ole ihan varma. Ja vähiten käyttämä on Goldie. Se on semmonen vähän realistisempi, aika uusi heppa. Mä en oo siihen itse löytänyt niin kivaa tuntumaa, niin sen takia. Onko noloa leikkiä? No mun mielestä ei oo mitenkään noloa leikkiä. Et se on ihan luonnollinen asia mun mielestä. Ja yleensä tällä viitataan siihen, että leikitään keppihevosilla, mutta keppihevosharrastus ei ole sitä keppihevosilla leikkimistä, että se on vähän eri asia. Mutta yleensä pienemmät lapset ensin leikkii keppihevosilla ja sitten ehkä jossain vaiheessa alkaa harrastaa, mutta ei välttämättä. Ja keppihevosharrastus voi alkaa sitten vasta ihan myöhemmässä iässä, että tosiaan 2 eri asiaa tietenkin. Ei me varsinkin vanhemmat harrastajat niin olla enää leikki-ikäisiä lapsia, mikä pitäisi olla ihan luonnollista ymmärtää, mutta se ehkä nähdään sitten semmoisena leikkinä, jos ei sitä harrastusta tunneta. Ketä kaikkia yksityisiä sulla nyt on? Eli Seminan keppihevoset jaetaan tuntikäyttöisiin ja yksityisiin heppoihin. Yksityiset on sellaisia, mitä mä en pidä missään käytössä. Niillä ei saa ratsastaa. Ja niitä on mun kavereiden hepat, mun pikkusiskon hepat ja sitten mun omat yksityiset. Eli mun omia yksityisiä tosiaan tällä hetkellä on, katsotaan jos mä muistan, Silver, Queen, Feta, Blossom, Miro, Kielo, Goldie, Milka. Aina kun mä yritän tälleen luetella niitä, niin
Mä en vaan muista millään, että onko mä sanonut kaikki. Mulle tuli semmonen aivosolmu. Mennään tarkastamaan asiaa. Ja tietenkin raffe, sen mä unohdin. Tässä on raffe. Eli tosiaan feta, blossom, raffe, queen, goldi, miro, kielo, silver on täällä ja sitten milka on täällä. Ja mikä on sun lempikeppari sulta? No mä oon viime aikoina vastannut, että blossom, queen ja feta, koska ne on ne tavallaan kaikkein tärkeimmät varmaankin sitten. Minkälaista tukikangasta käytät? No mä oon vähän kokeillut erilaisia tukikankaita. Mä en tiedä sen nimeä edes, mitä mä oon yleensä käyttänyt. Ja niitäkin on vähän monenlaisia. Mutta mä oon käyttänyt ihan semmosia aika ohuita tukikankaita, jotka ei jousta. Eli mulle tärkeää on se tietenkin, että se ei jousta, koska yleensä sillä yritetään korjata sitä ongelmaa, että jos kangas joustaa, niin se laitetaan tukikangasta, että se ei joustaisi. Mutta mä oon kokeillut myös esim. Semmoista huopakoviketta, sellaista ihan todella paksua tukikangasta. Siitä mä oon esim. Tehnyt Devan ja Goldin. Goldi mulla on vielä tallissa. Mut yleensä mä käytän ihan sellaista ohutta tukikangasta. Onko sulla oikeita hevosta? Jos ei, miksi? Joo, ei ole oikeita hevosta. Mulla ei mitenkään riittäisi aika sellaiseen ja siihen menisi paljon myös rahaa. Mutta mä oon harrastanut oikeita hevosia siitä asti kun keppareitakin, eli 10-vuotiaasta. Oon käynyt säännöllisesti tunneilla, mutta en ihan niitä kaikkia vuosia. Et tällä hetkellä esimerkiksi en ole nyt käynyt tunneilla talvella. Et varmaan tässä keväällä tai viimeistään kesällä ehkä sitten aloitan uudestaan viikoittain käymään tunneilla. Joo, eli ei ole omaa hevosta, koska ei aika eikä raha riittäisi. Ja kyllä mä varmaan joskus ehkä haluaisin oman hevosen tai ehkä ylläpitohevosen, mutta se on sitten vasta jossain vaiheessa, kun asiat on vähän tasottunut mun elämässä. Mitä suitsia käytät eniten? No mun ihan suosikkisuitset on sellaiset meksikolaiset olympiakuolaimilla, missä on delta-ohjat. Mut sit toiseksi eniten varmaan kankia, koska mä oon kuitenkin ehkä enemmän kouluratsastaja kuin esteratsastaja keppareilla. Kuka on sulle tärkein keppari? No varmaan silver tai raffe, mut sit toisaalta feta ja queen ja blossom mun yksityisistä on todella tärkeitä. Vaikea sanoa, kuka on sitten just se kaikkein tärkein. Kuinka kauan oot harrastanut keppareita? 15 vuotta. Milloin savitorppa on valmis? Kukaan ei vielä tiedä. Ja meillä ei ole minkäänlaisia arvioitakaan, koska ei viiti luvata mitään. Me rakennetaan sitä itse. Me yritetään olla ottamatta mitään yritystä tai muita työntekijöitä tekemään siellä, koska se maksaisi sit ihan liikaa. Että ei ole varaa sellaiseen. Niin me tehdään tosiaan aina kun itse pystytään ja jaksetaan. Sen takia ei ole oikein mitään sellaista aikataulua, koska ei tiedä, että mitä tulevaisuudessa sitten tapahtuu, että miten on töitä vaikka mun vanhemmilla ja miten mun kepparijutut menee, kuinka paljon mulla on tapahtumia. Mutta se on nyt edennyt tosi kovaa vauhtia tässä ja me yritetään pitää sama rytmi jatkossakin. Meillä on silleen ihan toiveikkaat ajatukset sen suhteen, että ensi vuonna voisi ollakin jo niin kuin tosi hyvässä vaiheessa se. Mutta tosiaan mä en yhtään osaa arvioida. Mikä on sun lemppari keppari, minkä oot tehnyt? No se on kyllä feta. Ei pelkästään sen niinku ulkonäön takia. Et ehkä olisi jotain muitakin heppoja, joista mä tykkäisin enemmän niiden ulkonäöstä, mutta fetalla on vaan niin ihana semmonen ratsastustuntuma. Sen kaula on jotenkin just sopivasti kaarella. Oletko ostanut kepparia vai ootko tehnyt kaikki itse? Mä oon aina tehnyt kaikki itse. Paitsi sitten ne ensimmäiset 3, jotka äiti teki mulle. Ja tosiaan meidän tallista on myös jotkut hevoset mun pikkusiskon tekemiä. Mutta tosiaan en ole ikinä ostanut kepparia keneltäkään tai mistään. En edes mitään kaupan kepparia ikinä omistanut. Mikä on sun mielestä sun parhaiten onnistunut keppari? Ehkä Queen. Se on tosi vanha, mutta se on vieläkin jotenkin niin hieno ja onnistunut mun mielestä. Miten keksit ne sun keppareitten oikeat nimet? Otatko jostain inspistä? No, joskus tulee mieleen jostain lauluista tai kirjoista tai elokuvista, mutta yleensä se tulee ihan jostain tuolta mun päästä, että en mä tiedä, mulle on ollut aika helppoa aina keksiä niitä nimiä. Et mun täytyy ehdottomasti saada se heppa ensin valmiiksi, sitten kun mä katon sitä, niin sit mä vasta niin kun näen, että minkä niminen se voisi olla. Että se auttaa mua. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia sulla on keppareiden suhteen savitorpan lisäksi?
No tää nyt vähän liittyy Savitorppaan, mutta siis siellä sitten tulisi olemaan kaikkea keppareihin liittyvää. Eli siellä voi järjestää vaikka mitä kursseja, niin kuin keppariliikuntakursseja ja sitten keppariompelukursseja, kaikkea siltä väliltä. Ja mä varmaan haluaisin kirjoittaa jonkun kepparikirjan. Sitten mä oon miettinyt sellaista kepparintekoverkkokurssia. Ja mä en itse tykkää hirveästi kisailla, mutta mä oon treenaillut ihan tavoitteellisesti ihan vaan niin kuin oman huvin vuoksi, että sitä olisi kiva jatkossakin tehdä. Ehkä halusin rikkoa mun esteennätyksen, joka on 122 senttiä. Sitten haluaisin vielä kehittyä kouluratsastuksessa, saada semmoisen vielä paremman kunnon siihen ja ehkä sellaisen treenirutiinin myös, koska mulla ei hirveästi sellaista ikinä ollut. Et siinä jotain suunnitelmia. Mikä on sun lemppari kepparin teossa? No silmät on yksi, koska ne niin tuo sille kepparille sen ilmeen. Ja sitten kaikki viimeistelyväritykset on myös semmonen kiva juttu. Esteennätys ja rataesteennätys. Se mun esteennätys on 122 senttimetriä. Mä oon ilman keppihosta hypännyt 125. Ja rataennätys taitaa olla 1,10 m. Mikä on asia, jota oot halunnut korostaa itsessäsi somelle? Tää on aika erikoinen kysymys, ehkä vähän hankala vastata, mutta kyllä mä luulen, että sellainen omaperäisyys, luovuus ja sitten sellainen niin kuin hyvä fiilis. Eli mä harvemmin puhun somessa mistään ongelmista tai hirveästi mun omasta elämästä sinänsä, että mä oon niin kuin korostanut paljon just sitä iloa ja intoa tämän keppariharrastuksen ympärillä ja semmoista niin kuin hyvää fiilistä. Et jotain sellaista. Milloin aloitit sun keppariharrastuksen ja mikä innoitti sut aloittamaan? No, mä olin tosiaan 10, eli mä oon nyt 26. Eli 16 vuotta sitten. Mä oon nyt sanonut 15 vuotta, mä oon niin tottunut sanoa 15 vuotta sitten, mutta jotain sellaista. Mikä innoitti mut, niin mä en oo siis aikaisemmin ollut kuullut ikinä mistään tällaisesta. Mä olin totta kai tiennyt, että kaupasta saa semmosia lelukeppareita ja näin, mutta en ollut ikinä kuvitellut mistään tällaisesta, että sellaista voisi olla olemassakaan. Mutta tosiaan siinä 10-vuotiaana mun kummitäti taisi kertoa mun äitille, että ootko kuullut tällaisesta. Ja sit mä näin siinä semmosen jonkun lehtiartikkelin 2 tytöstä, jotka oli tehnyt itse omat keppihevoset ja sitten ne meni niillä esteitä ja kouluratsastusta ja tälleen, niin kun mä näin sen, niin mä olin heti niin kuin ihan täysillä siinä, että se oli ihan superkiehtovaa ja sellainen niin kuin ihana juttu. Miten koet sun harrastamisen muuttuneen viimeisen 10 vuoden sisällä? No ensin se oli tietty paljon sitä keppihevosen ompelun harjoittelua ja kaikkia varusteiden tekemistä. Ja se oli välillä aika semmoista hidasta ja hankalaa, koska mä vasta harjoittelin sitä. Ja tietty mä olin silloin kun mä aloitin, niin tietty mä olin silloin ihan ala-asteella. Että siinä oli niinku sitä koulua myös ja muita harrastuksia paljon, niin mulla ei ollut sit niin paljon aikaa keppareille. Ja sitten yläasteella mulla oli 1 välivuosi tästä harrastuksesta, että mä en oikeastaan tehnyt mitään kepparijuttuja, kunnes 8 jälkeen kesällä mä innostuin ihan hirveästi taas alkaa ompelee. Ja silloin mä aloitin vähän niinku tekee mun ensimmäisiä tilausheppoja ja sitten jonkun aikaa sen jälkeen mä aloin taas itse ratsastaa keppareilla. Sitten mä menin lukioon ja vaikka sielläkin oli hirveästi kaikkea stressiä ja kiirettä, niin harrastin kuitenkin aika aktiivisesti. Ja sitten lukion jälkeen välivuotena, eli 2018, niin se oli mulle semmonen oikein superkepparivuosi, että silloin kun oli vaan kotona, mä en mennyt edes mihinkään kesätöihin tai muuhunkaan, että sit sai keskittyä niihin tilauskeppihevoisiin ja tohon niinku tallin tekemiseen ja silloin mä vierailin vaikka kuinka monessa eri tapahtumassa esittelee keppariharrastusta. Pidin kaikkia kepparikisoja ja kepparirataa siellä ja täällä. Että tää kai nyt vastasi tähän kysymykseen, mutta tästä tuli kunnon tämmönen tarina. Ja nykyään hän sitten 2020 jälkeen, kun perustin tämän yrityksen, niin sitten on myös tehnyt ihan työkseni tätä niin kuin kokoaikaisesti. Eli käsityönä varusteita, keppihevosia ja sitten kaikkia näitä tapahtumia. Milloin arvontaa? No mä luulen, että sitten kun Instagramissa tulee täyteen 30 000 seuraajaa, niin sitten mä voisin arvoa jonkun isomman jutun. Ehkä jopa keppihevosen.
Kuinka monta keppihevosta teet kuukaudessa? Ehkä 5. Joskus tulee tehtyä vaan joku muutama kuukaudessa. Ehkä keskimäärin semmonen 4-6. Ootatko esteleiriä? Joo, kyllä mä ootan kaikkia leirejä. Esteleiri on tulossa huhtikuussa ja sen jälkeen heti maastoisteleiri. Ja siellä onkin jo melkein täyttä esteleirillä. Ja koska silloin luultavasti sitten on paljon paremmat kelit kuin nytten, niin ootan kyllä sitä aikaa kovastikin. Kuinka paljon sulla menee vuodessa rahaa keppareiden valmistustavaroihin? Tää on aika hankala, koska mulla on yritys ja mä pidän huolta itse paljon siitä kirjanpidosta. Mulla on paljon muutakin menoja, varsinkin nyt kun me rakennetaan, mutta mä voin laskea jonkunlaisen arvion. Niin tässä olisi. Isoin osa keppihevosesta sen hinnasta tulee kuitenkin siitä vaivasta ja ajasta, mikä siihen on mennyt, eikä niinkään materiaaleista. Jäätkö yhtään voitolle? Yrityksen ylläpitämisessähän on tärkeää, että jää voitolle, varsinkin jos ei ole muuta tulonlähdettä. Eli tämä keppihevosyritys on mulle se mun ainoa tulonlähde, joten joo, kyllä mä jään voitolle sen verran, että just pystyy elättää itteni, eli pystyy maksaa kaikki ruuat ja menot ja asumiset ja sellaiset. Ja nyt kun vielä rakennetaan, niin niitä menoja on paljon enemmän, joten täytyy elääkin silleen tosi säästäväisesti koko ajan ja just tehdä itse paljon töitä. Tulee tehtyä aika pitkiä päiviä sekä yritystä ja sitten siellä omassa rakennusprojektissa, että tällaista tää nyt on, mutta eiköhän tästä selvitä. Ootko opiskellut itsellesi mitään ammattia? En oo. Että lukion jälkeen mä olin vuoden Snellman korkeakoulussa. Se oli semmoinen yleisopintovuosi, että siitä olisi voinut jatkaa niin Steiner-koulun opettajalinjalle tai Steiner-päiväkotiin. Siellä oli myös draamalinjoja ja muuta. Niin se oli todella mielenkiintoista, mutta mä en sitten kuitenkaan kokenut, että se on mun juttu. Mä en halus kuitenkaan ihan opettajaksi, joten en sitten jatkanut siellä, vaan perustin tämän yrityksen. Eli en ole opiskellut mitään ammattia. Kuka tai mikä on sun lempi IG-tili? No mä en hirveästi vietä aikaa selailemalla Instagramia muuta kuin itse tuotan sinne sisältöä, mutta ehkä niinku eniten siellä on esimerkiksi KHT Vapaloa ja Eponia. Ja sitten mä seurailen Instagramissa esimerkiksi ratsastusjousiammuntaan liittyviä tilejä, muutamia ja sitten jotain muutakin muuhunkin taiteeseen tai käsityöihin liittyviä tilejä. Esimerkiksi mun yhden kaverin Jeaneten Jujuja, sellaista käsityöyritystä myös. Et kaikki tollasia vähän erilaisia tilejä muitakin kuin keppihevostilejä. Mistä tykkäät eniten oikeilla hevosilla? Esteistä, maastoilusta, lännenratsastuksesta vai koulusta? Tosi vaikea kysymys, koska mä oon aina ollut koulutunneilla, mennyt myös vähän lännenratsastusta ja se on tosi kivaa. Mutta ehkä maastoilu on kuitenkin se ykkösjuttu, se on ihan parasta. Semmonen kunnon pitkä maasto, missä on paljon laukkasuoria, niin se on vaan ihan parasta. Tuutko myymään SM-kisoihin tänä vuonna? Tuun myymään, mulla on siellä sellainen samanlainen yrityspaikka kuin viime vuonnakin. Eli toivottavasti nähdään siellä, jos tuut SM-kisoihin 15.6. niin tuu moikkaamaan. Mistä sä hankit sun kepparikankaat? Tätä kysytään ehkä kaikkein eniten ja mulla on aina hirveän pitkä vastaus tähän, koska mulla ei ole mitään yhtä paikkaa, mistä mä ostan kankaita, ainakaan vielä. Hyvin vaihdellen sieltä täältä. Mä oon ostanut Eurokankaasta, sitten Tallinnan kangaskaupoista ja sitten tilaamalla netistä eri paikoista sekä Suomesta, mutta ehkä eniten ulkomailta. Ensin mä mietin, että millaista kangasta mä haluaisin ja sitten mä haen sitä Googlesta ja sieltä sitten löytyy, eli velpoa mä nyt eniten ehkä tilaan sitten netistä. Ja missä saa hyviä kepparikankaita, niin mä en ole löytänyt netistä sellaista paikkaa, missä olisi niinku kaikkia niitä kankaita, mitä mä haluan, ja kaikkia värejä. Mä tilaan niinku yhtä sieltä ja toista tuolta, että mulla ei ole nyt hirveästi antaa mitään hyvää suositusta, mutta kannattaa etsiä, että jos haluaa vaikka velpoaa, niin kannattaa ihan etsiä netistä, sitä saa kuitenkin jo tosi monista eri paikoista. Ja minkä ikäisenä teet ekan kepparin? Tosiaan 10-vuotiaana. Ootko hypännyt oikealla hevosella, jos oot niin kuinka korkeeta? Oon kyllä hypännyt. Oiskohan se ollut 80 senttiä? Siitä on aika pitkä aika, niin vähän vaikea sanoa. Mä oon ollut niinku erilaisilla estekursseilla, niin siellä sitten vähän on tullut hypättyä maastoesteitä myös, mutta ei niin korkeita.
Kuka oikea hevonen on sun lemppari? No, mulla on jo tosi monta vuotta ollut yksi lemppari, Hermanni mun lähitallilta, mutta Hermannia ei valitettavasti enää oo. Mut se on ehkä ollut sellainen yksi lemppari. Ja sitten mun on pakko sanoa Outisen ratsastuskeskus, niin siellä oli sellainen Pokemon-niminen heppa, eli Poksu. Se oli aivan ihana, se on niin kuin, mä vaan rakastuin siihen ihan täysillä, kun mä kävin siellä kerran ja me käytiin maastossa ja mä menin Poksulla, niin sen luonne vaan, se oli niin ihana, että se on ehkä semmonen lemppariheppa ikinä. Mikä on sun lempivarusteväri? Varmaan se sininen. Sininen vaan sopii niin monelle hepalle varusteväriksi. Ja mikä on sun lempivaruste? No ehkä korvahuppu silleen, että se on mun mielestä vaan niin nätti. Se jotenkin täydentää minkä tahansa kisasetin. Mutta sitten toisaalta ehkä suitset, koska ne on kuitenkin ne tärkeimmät. Ootko koskaan ajanut motocrossia? En kyllä oo. Ois kyllä tosi hauska kokeilla. Mä hirveästi tykkään noista kaksipyöräisistä. Mulla on ollut pitkään skootteri, niin tykkään kyllä hirveästi sillä ajalla. Sitten MP Norjan vuonohevoset. No, ne on tosi sulosia ja keppareina. Ne on kanssa niin kivoja. Multa tilataan eniten just vuonohevosia. Mä en oo ihan super innoissani niitä aina tekemässä, koska niillä on se pystyharja, joka vie todella paljon aikaa. Mutta lopputuloksesta tulee yleensä kyllä tosi söpö, että tykkään oikein paljon. Mä oon ratsastanut yhdellä vuonohevosella, joka oli aika semmonen laiska. Mulla ei ole hirveästi sit oikeista hevosista kokemusta niistä. Mitkä on vaikeimmat suitset tehdä? No kanget on kyllä silleen aikaa vievimmät, kun niissä on ne kuolaimetkin, kun mä teen ne itse. Ja sitten ehkä high jumpit on myös aika hankalat. Ja mikä on kepparin teossa vaikein osuus? Kaikkein tärkein osuus on ihan se alku, kun leikkaa ne palat ja et miten sitten kiinnittää ne palat ensin nuppineuloilla, et saa ne niinku just kohdilleen tulee sen keskipalan niihin kahteen pääpalaan. Se on ehkä haastavinta ja se on myös tärkeintä, että se tulee tehtyä huolella, että sit siitä kepparista tulee myös suora ja onnistunut. Ootko koskaan kirjoittanut jotain tarinoita hevosista? No kauan aikaa sitten kun mä oon aina haaveillut, että mä kirjoittaisin kirjaa ja näin, niin mä oon aloittanut sellaista hevosromaania vähän sellaisesta kuvitteellisesta tallista. Niin semmoista on kyllä tullut aika paljonkin kirjoitettua joskus. Ja miten sun lähipiiri tai tuntemattomat ovat suhtautuneet työhösi? No, perhe on ottanut tämän tosi hyvin ja ne auttaa mua paljon niin kuin nyt tässä Savitorppa-jutussa. Että se on ihan ensisijaisen tärkeää mulle ja mä oon tosi kiitollinen siitä. Ja ennen kuin mä perustin yrityksen, niin kyllä mun perheessäkin niin kuin suositeltiin, että mä jatkaisin opiskelua ja näin. Yrittäjyys on aina vähän sellaista hankalaa ja riskialtista ja näin, mutta oli he myös kuitenkin kannustavia siihen yrityksen perustamiseen. Ja mun iskä on puuseppä ja iskä on aina tehnyt noita keppejä meidän keppihevosille, eli kiitokset siitä mun iskälle myös kaikista noista seminakepeistä, mitä on ikinä tehty. Mä oon myös vähän itse niitä tehnyt välillä, että osaan sen tekoprosessin, mutta en kuitenkaan yleensä niitä tee sitten itse. Ja monet tuntemattomat ihmiset, kun ne eka kuulee, että mulla on yritys, siis on tämmönen keppariyritys, se on kyllä herättänyt tosi paljon ihmetystä, että ihmiset miettii, että miten ihmeessä mulla voi olla yritys keppihevosista ja mitä se tarkoittaa ja mitä mä oikein teen. Ja ne ei välttämättä ihan ymmärrä sitä sisältöä siinä yrityksessä. Sitä joutuu sitten selittelemään aika usein eri ihmisille eri tilanteissa. Mistä sait idean perustaa YouTube-kanavan? No mä perustin YouTube-kanavan ihan sitä varten, että mä sain yhden minivideon laitettua mun nettisivuille. Se ensimmäinen video tosiaan, joka meni sinne mun nettisivuille, niin se taisi olla jostain kepparin harjan tekemisestä. Että siitä se lähti, mutta ei mulla ollut mitään suunnitelmia alkaa tehdä videoita sen kummemmin. Sitten siitä meni ehkä vuosi, kun mä päätin kuvata sellaisen keppari-komedia-jutun, semmoisen hauskan videon. Se vaan lähti jostain se idea, että sellainen olisi hauska tehdä. Ja siinäkään vaiheessa mä en mitenkään ajatellut, että mä alkaisin tehdä videoita, että se oli vaan semmoinen hauska kokeilu, vähän niin kuin vaan itselle. Sitä ei ole enää sitä videota. Sitten siitä jonkin ajan kuluttua tuli ihan just semmoinen idea vaan, että
että mitä jos mä alkaisin tekemään niinku vlogeja tai jotain, että kiinnostaisiko ketään niinku katsoa niitä. Mä olin tosi epäileväinen, mä ajattelin, että ei mun elämässä tapahdu mitään niin ihmeellistä, että mun kannattaisi alkaa tehdä videoita, mutta se nyt on aika tyhmä ajatus sinänsä, koska niin monet ihan tavalliset ihmiset nykyään tekee videoita, ihan vaikka vlogeja arkielämästä. Ja sit mä aloin tekee eniten semmosia keppariratsastusvideoita ja harjoittelee editointia, että siitä se sitten pikkuhiljaa lähti. Teetkö keppihevosia tilauksesta? Joo, teen. Mä otan yleensä jatkuvasti tilauksia vastaan. Mun nettisivuilta löytyy tilaussivut. Linkki löytyy tuosta videon kuvauksesta. Sieltä löytyy kaikki tieto hinnastoista ja muutenkin kaikki info mun tekemistä keppihevosista. Sitten sieltä löytyy kangas- ja lankavalikoimat ja erilaisia varusteita, mitä mä voin tehdä tilauksesta myös. Tällä hetkellä mä en ihan ota tilauksia vastaan, koska mä nyt keskityn tekemään myyntihevosia noihin myyjäisiin ja SM-kisoihin. Et sitten kesäkuussa SM-kisojen jälkeen niin mä alan taas keskittymään tilaushevosiin. Mutta jos haluaa tosi kovasti tilata kuitenkin ja on valmis odottamaan, niin kyllä tässä kevään aikana voi laittaa tilauskaavaketta tulemaan ja mä sitten vastailen siihen. Pidätkö valmennustunteja? Joo, mä oon myös ihan Suomen keppihevosharrastajat ry:n virallinen valmentaja ja tuomari esteratsastuksessa, vaikka mun vahvuus on kuitenkin kouluratsastus. Ja mä oon valmentanut nytten jotain 10 vuotta. Sekä koulussa että esteissä. Ja multa voi ottaa tunteja myös lännenratsastuksen alkeisiin ja maastoesteratsastukseen. Ja tunteja mä pidän täällä Seminan tallilla. Ja tosiaan yksityistunti on 25 €. Ja sitten jos tulee niin kun kaverin kanssa tai useamman henkilön kanssa, niin sitten se hinta yhdelle on aina vähän halvempi. Et multa löytyy siihenkin nettisivulta sivu, valmennukset. Se löytyy kanssa tuossa alta, jos haluaa käydä kurkkaamassa. Pidin 2 vuotta sitten tallillasi kepparisynttärit. Pidätkö vielä niitä? Joo, pidän kepparisynttäreitä. Mulla on nytten keväällä tulossa monet kepparisynttärit. Yleensä viikonloput on niitä, milloin niitä eniten pidetään, mutta pidän myös arki-iltaisin. Et jos kiinnostaa tulla pitämään omia synttärijuhlia Seminan tallille, niin sellainen onnistuu. Siitäkin löytyy sivu, eli voit käydä kurkkaamassa tuolta alta kepparisynttärit. Ootko koskaan harrastanut mitään muuta kuin keppareita? Joo, oon harrastanut vaikka ja mitä. Et ratsastusta tietty, sitten pianon soittoa 8 vuotta. Sitten mä oon harrastanut joskus tanssia ja partiota vähän aikaa. Ja sitten mä oon ollut kuvataidekoulussa joitain vuosia. Ja sit kaikki semmosia epävirallisia harrastuksia, semmoisia omia kiinnostuksen kohteita on ollut just piirtäminen, maalaaminen. Sitten mä oon aika paljon lukenut kanssa kirjoja, varsinkin pienempänä. Ja sitten harrastanut itekseen kaikenlaista liikuntaa. Jossain vaiheessa mä lenkkeilin paljon ja kävin kuntosalilla. Ja sitten mä oon paljon myös hiihtänyt, pyöräillyt ja jonkun verran pelannut jotain futista ja muutenkin ollut tosi paljon ulkona, että on aina tullut tehtyä paljon kaikkea liikunnallista. Mikä on sun lempivuoden aika ja mikä vuoden aika on eniten sua? Mun lempivuoden aika on ehkä kuitenkin se kesä, mutta mikä vuoden aika kuvailisi mua? Ehkä talvi. Sitten jatkuu tällaiset persoonallisuuskysymykset. Oletko enemmän ekstrovertti vai introvertti? Niin mä oon ehdottomasti introvertti, mutta riippuu paljon tilanteesta. Mä oon välillä myös aika ekstrovertti, mutta mä viihdyn todella hyvin yksinään ja mua ei haittaa olla yksinään ja monesti mä myös tarviin sellaista aikaa ja tilaa olla itekseni. Ja esimerkiksi tässä kaikessa kepparijutuissa välillä tapaan suurenkin määrän ihmisiä, niin mä tarviin todella pitkän ajan palautua siitä, että mun kaikki energia menee helposti sellaisissa tilanteissa. Minkä ikäinen oot ja minkä ikäisenä aloitit oman yrityksen? Mä oon nyt 26 ja mä aloitin tämän oman yrityksen, kun mä olin 22-vuotias. Sitten on vielä kysytty, oletko kokonaan suomalainen? Joo, oon syntynyt Suomessa ja oon ihan suomalainen. Myös mun kaikki isovanhemmat on ihan suomalaisia. Ja jos saisit valita, missä asuisit, niin mikä maa se olisi? Varmaan Suomi. Mutta toisaalta olisi ihana asua jossain lämpimämmässä maassa.
Ja sitten taas toisaalta mä niin rakastan tätä puhdasta, raikasta Suomen ilmaa ja sitä, että täällä on niin paljon tilaa ja luontoa, että kyllä mä varmaan aina valitsisin kuitenkin Suomen. Sitten voiko sinua kutsua Seminaksi ja mikä on sinun oikea nimi? Eli joo, mua kutsutaan paljon Seminaksi, se on ihan okei. Mä oon nyt tottunut siihen, että se on vähän niinku mun kutsumanimi, mutta mun ihan niinku oikea nimi on Sonja. Eli voi sanoa Sonja tai Semina. Kumpikin kelpaa ihan yhtä hyvin. Ja ehkä se on vähän hassua, että mun tallin nimi on tosiaan KHT Semina. Et mä en ole sitä Semina-nimeä itselleni niinku päättänyt, vaan mua on vaan hirveästi alettu kutsua Seminaksi. Mutta joo, se on ihan ok. Okei, siinä taisi olla nyt kaikki kysymykset. Siellä oli varmaan muitakin kysymyksiä ja paljon tuli samankaltaisia kysymyksiä, mutta eiköhän tää ollut tänään tässä. Eli uusia kysymyksiä sitten uuden videon parissa jossain vaiheessa. Toivottavasti mä nyt osasin hyvin vastata teidän kysymyksiin ja saitte jotain hyötyä tästä videosta. Ja tosiaan kiitos paljon teille kaikille, kun katsotte mun videoita, kommentoitte, tykkäätte ja kaikkea, että teidän takia mä kuitenkin eniten näitä videoita teen. Ja aina saa laittaa ideoita uusiin videoihin ja kysymyksiä, niin mä sitten parhaani mukaan toteutan niitä videoita ja laitan ylös suunnitelmiin ja vastaan teidän kysymyksiin. Okei, sitten vaan nähdään seuraavassa videossa. Moikka!